vision.
from the fray. When structure falls and all else fails, we will build it once again. We could climb high, higher than before, or we could stand by while it burns to the floor, though we cannot fly. We will build and the wounds will mend as we build it once again. Janine Aikaloppu, nyt Aikaloppu, Jankan Kalei. Tiedä mitään nyt, hei! Elikkäs. Nyt laitetaan blogit pois Envyst. Näin. Tuo noin niin. Ei oo muuta sanoa kuin, että... On tää kyllä ihan hieno. Tää on niinku tää virallinen possumobiili tää mun. Mä tein jonkunlaisen vitun... race... kaaren. Tää on. Tää on possumobiili tää mun auto, ei voi muut sanoa tästä. No niin, kohta nähdään possumobiili VS kilpa-auto. Eiköhän kaita siihen sitten. Kyllä. Joo, sulla on tommonen kilpa-auto. Tää on tommonen urheiluauto, välttämättä kilpa-auto. Niin, urheiluauto. No niin, nyt sitten Anka, hatki sitä sun kilpa-autosta, tai siis urheiluautosta mun. No. Mä sanon nyt vaikka ihan heti sen, että minun autoni koko on vähän suurempi, niin siinä meni ulkomuodossa kaikki aika, niin... Jep, sun oikeesti näyttää. Täällä on mitään. Täällä on mitään tää sisällä. Sun on oikeesti näyttää autot. Tää on vaan niinku, tää on täällä tehtaas tehty, niin tää on vaan tää ulkokuori vielä, no, ei voitu laittaa mitään. Niin kuori on tehty, mutta ei vähän sisältö on hommi tehty tää. Kyllä tää nyt autota näyttää, vois joku muu. Mut siis tää on niinku MLG, jos sä katot tänne renkaille, niin täällä on tota väriä. Kunnon vanteet. Kunnon valot tulee sieltä ja sellaista ja... Kun toi ajaa, niin jääks siihen mahdollisuus, kun on neonvalon jäljellä. Joo. Teknologia. Sit tässä on tää siisti homma. Tää takaosa nyt on vähän littana, mut sitä ei huomaa kukaan. Ei jotenkään. Siis nää mustat viivat, jotkut koristeet ja... Joo. Ja sit on puuttunut pakoputki tästä, mutta tähän on vasta on koi, että ei oikein voi ajaa. Niin, sinne on vielä tarvittu laittaa mitään, kun vasta kuori. Niin. No mun sit koutu tota mun possumobiilia, eli... Se on olemassa sellainen possusupersankari, joku possuman, niin taas niinku sen auto. Joo. Tiedätkö? Ja tota, kun kuten näet, tota ne siistiet, kun vaikka... Sä oot silti possusupersankari ja sä jahtat kikollisia possuvoimilla. Joo. Sulla on silti aikaa uida ne välillä, kun tää on takana tänne vittu uima-allas, kato. No hei, eikö sen pitäis olla muta... Muta... Uima-allas, jos ei, on possumobiili? Joo, ei oo, se saa myös muta-allas, mutta tää kertaa se on vesiallas, koska ihmiset tykkää enemmän uida täällä ja tällä. Koska niinku aina kun possusupersankari ja possuman saa tota... Rikolaiset kiinni, niin ne pitäis myös juhataan täällä autossa. Joo. Ne juhlii täällä. Joo. Ja tota, tässä ei nyt ole ovea tässä autossa, mutta kun possumobiili aina teleportataan sisään. Mutta me tehdään nyt tähän ihan vaan eikä tähän näin, tiiäksä. Niin kuin meidän tarpeisiin. No niin, kukaan nyt osaa mennä tästä itsekään tehtäviin. No niin, elikkä. Kuten on, että sinne välttiin. Miten tuo nuoli osoittaa, niin siihen suuntaan tämä auto menee. Tämä on vähän epäkäyttäinen sitä, että sun pitää aina ämpytä sitä, joka koko ajan saat sen oikeassa suuntaan. Se on vähän vaarallinen liikenteessä, kun jos mä haluan aika vasemmalla, niin sillä ei pyrkele! Onneksi on semmoinen pieni viive, että, niin sä, että se auto ei mene siihen suuntaan, niin saa, että joku menee 2 sekuntia. Ei sulla niin aikaa silleen, niin toki noin nyt minä toimin. Pitää vähän opetella ajan viiveellä. Sitten tässä on tämmöiset niin jäyt. You know, niinku peusjäyöt hommat. Miten oliks tässä? Joo, joo. Ja sitten, niinku tää on kaasu, tää ja tää on ihan jäyöt. Se on jarru, mitäs nää hipukkeet? Nää antaa taas sitten valon tohon noin, että laitetaan näin ja minä katsotaan. Aivan. Että, se on niinku se, olis niinku se homma, että... Meinaan, pitääks sun laittaa ne yksitellinen valot? Pitää. Yksitellinen. Kato, kun siellä semmonen ominaisuus, että ottaa vaan jommokumman valon päälle. Jaa, sä haluat niinku nähdä jotain, mutta sä haluat näyttää, että jos sä haluat, kaikki ihmiset näkee sut, niin sä haluat ottaa vain yhden valon päälle. Niin jaa, niinku, you know. Tähän se olisi aika laittaa mun possumobiili, että...
Sitten täällä possumobiilin takana on sen varasto, missä se pitää ruokaa ja kirjoja ihan vaan niinku viihteeksi. Joo, joo, joo. Ihan vaan niinku miksei. Ihan vaan miksei. Mut joka tapauksessa siinä olisi, siinä olisi toi Ankan uhelauta ja katsotte tätä paimenkulmia, mistä voitte, laittakaa kommentteihin alas. Kumpi voitte ja laittakaa myös kommentteihin uusia haasteita, niitä on aina kiva saada. Ja ei tässä yhtä mitään muuttoa, että mä oon Tapu. Ja mä oon siis Aaron Ankka. Ja lopetetaan nyt. Morjens. Morjens.